äänet vissiin. Peli ääni kuuluu. Siinä slotti vähän näyttelee taitoja. Huudelkaa sinne chatti, jos teidän päässä kuuluu sitä jotenkin huonolta ja muulta, niin täällä meidän taikuri tekee temppuja sitten, että... Hiljaisella on. Peliääni on noin 1000% lisää. Mitä se on hiljais? Niin slotti ei täällä ollut päällä. Täällä näkyy kyllä ainakin palkki tuolla heiluu. Tuolla peliäänillä. Ihan hyvä pala, joku sanoo. Ei kun minä tässä niinku yleisesti. Joo, lähdetään Bubble tuossa pelaamaan. Me pelataan tosiaan 2 player any percent, eli 100 kenttää. Siellä olisi ylimääräisiä kenttiä vielä, mutta me pelataan siihen 100 kenttää. Ja kun me tässä lähdetään pelaamaan, niin totta kai mietitte kumpi on kukaan sitten peli aikana, niin meillä on tämmönen hienot hatut hankittu. Tunnistaa. Kello alkaa olla tasan, me aletaan pelaamaan. Äänet kunnossa. Kuuluko kyllä siellä sanotaan, että kuuluu. Älkää koskeko nyt mihinkään. Kuuluko meikki? Kuuluuko tuo slottikin sinne? Ei tarvi kuulla mua. Juu, kyllä siellä sanotaan, että kuuluu. Minulla on vähän ikävä, että minulla on vähän... Kutittaa nenää, että toivottavasti mulla ei sormi katua sinne tässä kesken striimi. Joo, mehän sanotaan. Sehän joo. Lähtee. Oletko valmi? Joo. Nyt. Eka peli, nyt Uupist. Mennään, nyt mennään. Uppista. No niin, kuolko ei kaskeitsi. Joo, olisiko mi? Heti pisti Visalle vähän jäännä. Vähän pikku jäännä. Täällä on liian valossa, se on. Se on kyllä täällä vähän valossa. Mutta meillään pimiissä. Hienot hatut minun sisko teki, kun pyydettiin vähän rekvisiittaa, niin... Ja puhuttiin siskon kanssa, että maksetaanko hänelle jotain palkkaa tästä, mutta sanottiin, että... Sisko sanoi, että ei mitään, että laittakaa nekin rahat sinne hyvän tekeväisyyttä, niin kiitos siskolle. Että nekin rahat menee. Personal bestia kysyttiin, että meillä on just semmonen vajaa 40 minuuttia. Jotakin 40 mitä. Päälle 40. Niin, vai päälle 40 kyllä. Eli 40 mitä sekuntia. 40 minuuttia ja 30 sekuntia. Jotakin sen pintaan se oli. Nyt tulee uusi personal best, niin ei tarvitse tästä vaan. Oho, ei kato, hajonnut molemmat kerran. Tässä pelissä tosiaan kaikki oikeastaan toimii erinäisten counterreiden päällä. Minä otan alemmat. Niin ja tässä sitten... näkyy, että me kerätään erinäisiä asioita, että me saataan tietyt counterit. Noita vesipalloja, mitä slotti tuolla hajotti äsken ylhäällä, niin niillä saa sateenvarjon, millä skippaa kenttiä sitten. Niin kaikki, mitä näyttää virheiltä, niin me tehdään oikeesti ne tahalla, koska muuttaa noita counterit. Minäkin kuulin tuossa äsken tahalla. Kyllä, kyllä. Hyvä slotti. Hyvin kuultu tahallaan siinä. Joo. Fortechiltä. Sitten meillä tosiaan oli, että jos viheltelee peli aikana, niin siitä tulee, siitä saa lapset vähän rahaa ja myös semmonen, että kun me ei olla mitään maailman parhaita tässä pelissä, saattaa tulla, että menee kontinuelle, niin se, joka menee ekana nollan lifeiin meistä, niin laittaa 10 € sitten. Jaa. Joo. Juu, RNG-manipulaatiota kaikki kuulemat. Ja tässäkin on silleen, että niinku boksautelut pallot oli, en muista tarkalleen mikähän se oli, mutta jos pomppii pallojen päällä, niin sitten tuli kenkiä, millä pääsee nopeampaa, ja se on semmoista karkilla. Karkit ja kengät on semmosia, mitä me tykätään kerätä. Ja se, että me mennään aina ommiin nurkkiin tuossa lopussa, niin se nopeuttaa seuraavan kentän lataamista. Ei me 5 vuotta, että me pyöritään tuossa screenissä tonne alas. Oho, mä olisin ehkä antaa sulle ton P, mutta... Ei, kyllä on molemmat kerran. Juu.
Sä nyt et tuuttele minun puolelle. En tuu. No niin, hyvä. Oli mennyt karkkuun. Mä otan tätä. Tulla on karkki sun. Joo. Oh. Nais. Pari käsipalloa tuossa rikkoa, se on hyvää. Joo. Ehtiikö se? Ehti hyviä. Mitähän? Helppo. Nää ensimmäistä kenttää aika tämmösiä helppoja, että... Tuossa on huonot puoleen edes. Karki tuosta. Noin. Tahan siitä. Tässä. Minä otan. Tälle hyvällä hengellä annetaan kaverille vähän kirjaimia. Siinä tosiaan extend-teksti tulee tänne tuonne sivulle, niin sillä sitten pääsee myös niin kentän nopeammin ohi. Mun olisi tehnyt tuosta päästä pallon päälle, mutta en oikein päässyt. Siellä olisi kenkä ylhäällä. Tulee kenkä sitten. Jos mä en varmista. Otahan varmista. Mitä se tapahtuu nyt tuolta? Kato, onnistuu. Ja niin. Ei kun siis tarkoitus. Jaa, se jäi tuo yks tuli. Eikö jäi kaksi? No, no niin siitä tullut. Entä sä kiireellu mihinkään? Ei näköjään. Vesipalaa. Mikä se? Mähän oli niinku peli, normi juoksu. Normi peli, niin ei tää mikään speedrunni vaan mikä. Saattaa tulla sateenvarja tässä. Ja siellä tulee sateenvarja, kun päätän pari kenttää. Sitten tälleen mennään nopeasti kenttiä. Jep. Ja nuo on hyvä hypätä nuo kentät, kun ne on semmosia, mitä me ei ole hirveästi harjoitettu. Ei kun siis ollaan kaikki kentät käytetty läpi. Vielä. Tiedetään mitä tehdään. Nice. Ja tääkin, että jos teitä välillä alkaa ärsyttää meidän höpinät tässä, niin sori, se on joissakin tässä välttämätön vähän keskustelua. Vaikka kertoa toisille, että mitä aikaa mikä, tehdä. Mitä tapahtuu? Mä tämän muista kerron teille. Tuli meikä lyhyllä. Täytyy sanoa, että täytyy kyllä tästä hyvästä. Otapsääni. Ei kun mä en ota teillä ottaa. Ota sä tuu. Mä oon kestän kiinnostunut. Ota sä kaikki. Täällä on ihan vesi. Mennään näistä. Nyt mä säästän tämän alas. Joo, mä oon tämän alaputkin, jos saisin. Ei tää tää vielä halua. Timantti. Ja sinä meni kopista se minusta ohi. Helemmi. Joo, tässä on tämmösiä hauskoja pelimekaniikkaa, että pitää niin tästä kohdasta ja laittaa sitten noita vihuja kuppiin, niin se on samaan tien rikoon. Jep. Tuu palas sieltä. Kato, nyt näkyy, kun slotti vähän heiluu, tuossa menee arvokkaita millisekuntteja meille. Sä tulit tullut siihen. En oo sanonut tota kenkää ennen sitä. No joo, säästettiin se kenkäs. Jep. Nyt ei oo karkkeja vaan. Ei kannata hyppiä ennen kuin tulee kenkiä sitä. No se. Väkkäri. Tota, ranskiksi. Vanste di. Ota mulle. Hei, mulle.
Ois se ehkä ollut parempi, että sulla olisi enää X. Ois se voinut olla parempi. Ei kun siis ainahan meillä menee ne täydellisesti nää pelit, niin ei tässä mitään niinku semmoista selittämistä. Ja nyt ei kato hajoteta kaikkia niinku koskemalla vasta nytten, niin tulee näitä kirjaimia tuota ilmestyä. Tässä on X. Sulla on tuo, no. Se on saattaa tehdä tullut. Otat se nyt. Otan mä sen, ei tuu sinne seurassa. Ei kun niin ei tulekaan. Tästä tulee. Vähän tuli. Mä sain vähän lifea siitä, niin... Joka ei tässä tullutkaan kirjaa. Vartti. Vähän kirjaa. Vähän. Mitä on kertonut? Hyvä. Puutarhat, joo, kyllä, kiitos, me ollaan hyviä. Ainakin tuntuu siltä joskus. Kyllä, ui, kato, siellä oli N, en osu. Siinä se tuli vaan. Joo. No se oli joka ajaa sen. Se oli kyllä, joo, sillä säästi aikaa. Eikö Wembley? Joo, olisi pitänyt tappaa ne kolme ylhäältä sieltä, mutta nyt ei tarvitse sitä kenttiä. No, ei oo sinistä karkkia, mutta muuta mulla on kaikki. No. Sininen ei oo. Vihreä on parempi. Metellys. Oon mä meikkasta. Se oli nopea, täytyy myöntää. Se oli hyvä. Nepä teki kaikki. Mä boostasin. Noin. Muutama kirja pitää osua nyt kenkään. Tänne sitä. Voi voi. Sitäkö on pikseli liian pitkällä? Ei, se on tarkkoja nuo hypyt tässä. Tosiaan kun nuo kengät, niin se nopeuttaa kyllä tää hahmoa, mutta se rikkoo ton hallittavuuden aika paljon. Joo, hypyt on paljon vaikeampia. Se on tosi vaikea tehdä semmosia pikselin tarkkoja käännöksiä ja muuta tämmöstä. Essä ylös. Joo. No, etkä saa. Oossa. Eikä varmaan minä hengi ennenkin. Mä lopetan hengittämisen. For the children. Jes, ei saa karkin. Aale oot. Siitä. Joo, mutta vähän pelotti. Sori. Olis nyt just pallolla siin, kun mä hyppäsin sen päälle. Ei, joo, vaikka tässä tosiaan on niinku yhteiset tavoitteet, niin...
välillä tulee tehtyä joka perille vähän alla. Joo. Aina. Pikku jäynä vähän. Ja totta kai ite haluaa aina isommat pistet kuin toinen. Ja... Sieltä on kyllä. Timangit. Vihellyttääkö sun? Ei. Rakkaan tuolla. Siinäs. Eikä tulee. Näkis, että mikä, mistä kulumasta se tulee. Ois muuta saatu extendi, jos on mennyt ne kaikki kirjaan. Kiitos hattuista. Ilman, että itse kuolee tuohon hyppyyn. Ei vihellytä. Hyy, kuulin. Sain pallon. Pallo meni. Kopsahus tuli. Joo, lakeista näkee, että ollaan kumpaa. Se keskellä ihan... sait sen. Oli kyllä niinku niin naamassa kiinni. Niin naamassa kiinni, että huhuh. Ja alas. Hyppäs siihen sitten. Jaa. Jassista. Oi, että eläimiä on. Ooo, vielä on. Pari eläin. Tiedot, Klotti laittaa speedrun taktik. Vähän jäi kääntyä. Vähän jäi. Ooo, kepua. Mä en kyllä kenkää tässä vaiheessa haluta, onkaan se 5-7 lähestyminen. Tarkkia mieltä. Tää meni näppäisesti. Jaa, en tiedä. Me ei haluta katsoa kello. Äläkä kerro. Olemme sinänsä sille, että niinku striimiaikataulussa. Tai juoksuaikataulusta. Se on sitten eri asia. Sain sen, mutta... Tässä on tosiaan pelissä on aika tiukat nuo hitboxit, että... Ja tosi raaka, että jos on pikseli, se on niinku hyvin pienestä kiinni se asia. Ja... Ei ymmärrä. Appana tuolla. Otan vesi. Thank you.
aina pumppii sun perässä. Ja no, on se nyt nopeimmin aina vuonna. Laserilla melkein huutasta meikkiä päin. Joo, vähän. Eikö se ei ole moneensa kiitä? Oh, mikit moneensa saattaa olla vähän. Niin, ei kahta pelaajaa. Ja meillä on toinen mikki on vähän heikompi, niin yrittää elää sen kanssa tällä. Toki tännehän voisi joku tuoda meille ylimmäisen mikki. Vähän paremmin. Joo, monin peliä niin. Se pysähtyi tuolle. Voi hyppää pois, seuraa sua. Tulit siihen sitten kuolemaan silleen ihan niinku huvia. Mä olisit kereen. En oikein tiiä. Ei. Tuokin tulee ulos. Ja 5-7 sitten. Joo, sitten tulee tää... No niin, ylhäällä puu. Tää on semmonen, että ensin visaiteen mittaan ja sitten mä en tee. Tää sieltä ei vaan. Jyrki, vihetele vähän. Mennä. Lahjoittaa sitten pari euroa. Mulle X. Päin. Tule mun puolelle. Vai ei. Miksi mä menin tänne? Mulla oli ihan eri kenttä ajatuksessa. Sori, sieltä tulee, joo, sieltä tulee yksi. Oh. No kai. Tää tuli kyllä minulle tämmönen aivopieru suorastaan. Mitä mulle nää tee, jos sulle tee? No, tosta mä klipataan. Nyt on helppo, mukava kenttä. Tänne mennään reunaan, niin kato. Tulee kaikki tuolta. Käymästä. Ja niin, jää tonne alas. Tässä oli tänne. Täältä puolelta. Hyppäsin vähän hyppysistä siitä. Tässä tosiaan pystyy softlokkaamaan tämän pelin, jos me molemmat hypätään samalla tommosen salaman päälle. Me yritetään välttää sitä tässä. Opitti se pari viikosta. Joo. Sä et opitti. Eikä hoittaa. Lähä huoli. Ei vaan pääs. Se on kengän kanssa tuo pomppiminen vaikea, ja jos ei oo tuota vihreitä karkkia, joka antaa nopeat pallot, niin se on...
tosi ärsyttävää puuhaa. Ei ylkeä. Katota jos... Tänne saattaa tulla seuraava. Oh, se nyt ainakin. Ei rikkonut. Voi ylhä. Tää se on tuolla. Tuolla. Nyt on mielenkiintoisessa paikassa tuolla. Katsotaan tuleeko Harri. Tai jos mä kuolen, mä pääsen tuolla. Harri tulee. Harri. Ainutta kuolin. Ei mitään hätää. Helppo homma. Oli vähän yllättävää. Joo, tommosia. Nää on... Kun ne, jos ne pallot tota, menee jonnekin outon paikkaan ja räjähtää sinne, niin se on sitten siellä se monsteri. Ihan kaikki skenaareita ei ole kerätty. Joo. Ja ne tosiaan vähän tuntuu vaihtelevan tuo, että miten hyvin meillä tässä pelissä menee, että kuinka nopeasti noista pallosta oksahtaa ulos. Ja jos meillä tulee kontinua, niin jotenkin se resettaa tuo, että kuinka nopeita ne on. Harri oli tulla kattomaan. Mulla olisi teesi, jos mä sinne pääsin. En minä sinne pääsin. Ei kun siis tarkoituksella olemme tota... Kaikki kontterit ja manipuloitu ja muistipaikat. Se, kun mä kuolin sen kanssa. Joo, se oli se. Välistä. Hyppäsi syli. Joo, hyppäsi syli. Tuntee tuolla. Olisin kuollut kuitenkin. On se paha. Se on paha. Yksi elämä, niin, sulla on neljä. Mä niin, ruvettiin sanoa se epilepsia varoa. No, meni. Jo monta kertaa. Tosin näkeen tosi nopeasti lähtevät pallosta. En just karkki katolla alta. Kiitos. Ei karkkipäivää minulle. Mä oon semmonen, että olisi pitää rauhallisesti ja katsoa vähän mitä tapahtuu. Kaikki menee hyvin. Viit on liian aikaisin liian paljon. Varsinkaan tommosia tehdä. Päästään nyt olleet viikolla. Pauhilaastopallosta. Opin yhden kuolemasi. Just pääsi yksi pois. Mä en nyt kuule niin. Ei ollut lähelläkin. Oliko jonkun mielestä mukaan lähellä? Pikkunopeutus yllärisi. Tässä on tämmönen outo ihme ilmanen kenttä täällä teiden nelissä. Mitä tossa niinku, onko tossa täällä? Neljä peliä helpointa viivuona, että vaan teiden nelosen. No. Ripi. Mitä sä tulet? Mennään sitten alas.
Älä niin lähelle. Älä niin lähelle, poika. Tarraus. Helppo peli. Niin kuin sanottu, tässä on tosi tiukat nuo hitboxit. Ja tosi mielenkiintoista paikalla. Tulee sitä kenkää nyt yhtäkkiä. Lähellä! Toinenkin lähellä! No, mutta niin kuin nyt näkyy, tässä kestää taas hirveän kauan olla, että ne tulee näistä pallosta ulos. Koska syö. Mä katsotaan vii, että sun ei tarvitsi maksaa resettiä. Mutta hei, kortet siltä. En halua sen. Laitat sä minua, että mä oon sit. Säkin varmaan tykkäsit minua sit. Jos toinen kuolee kokonaan, niin sitten kaveri voi antaa lifein. Jos niitä on vielä jäljellä, niin sitten pystyy jatkamaan. Mutta jos molemmat menee nollaan, niin sitten totta continua. Continuen pystyy suoraan jatkamaan tästä samasta minä kentästä, mihin kuoli. Aikaa menee hukkaan ja joo. Kyllä. Mutta meidän personal besti on tehty sille, että meillä oli 4 kontinuoita siinä pelin aikana, että ja me ollaan tehty kyllä semmonen, missä oliko 1-2 kontinuoita. Ei ollut personal besti. Se oli kyllä hyvä. Se oli kyllä taivaanlahja siinä. Eli hyvin manipuloitu RNG. Joo, kyllä. RNG-manipulointi kannattaa, jos ette huomannut, niin kaikki tää koko ajan. Metkö sä sinne? Otan ne sieltä. Noni, jes, siinä. Tää meni hyvä. Hyvä. Tässä on ekaa kertaa, kun testin tommosesta raketus. Se, että hatusta, kun on niin hyvä. Jep. Kun on niin hyvä hatu. Niin, hatusta. Tämä kenttä. Tämä. Ei tuo omaa palloa. Ei ihan tuu tänne. Se ei tuu ihan oikein. Se ei tuu ihan oikein kohta. Pikku se tulee. Tää tuli sillä hyvin. Harri. Harri tulee käymään. Uus! Ja slotti tarjoaa 10€. Portet silti. Meikä ottaa varmaan kuoleman tässä seuraavassa, niin me saadaan slotti mukaan tähän peliin. Jos ei tule jotakin tosi näppärää seuraavassa kentässä, niin joo. Ei mihinkään. Mä otan kuolema heti tässä, niin slotti pääsee mukaan. Eka kontinuoi. Näitä valikoita on reina. Piti ottaa vähän hittaa, mikä noita valikoita on. Mene sä ylös. Heinä sitä. Semmonen ylhäällä tommonen. Taas. On uus. Hommia. Me saa. Oi, 4-5. Oispa tää tullu vähän aikaisemmin tossa. Jep, oispa tullu vähän aikaisemmin. Niin kuin nyt näkyy, äsken nyt oli continue ja meillä ei ole mitään poveruppeja, mutta silti nää niin karkannasta palloista niin heti. Pitää olla tosi tarkkaan tässä. Peli oikein pelaa. IRR. Meikä lannettu ne hypyt vähän. Pääsit tonne väliin. Hieno. Ei oo paineta, kun ekaa peliä niin paljon. Taas ilmanen kenttä. Tätä kun seisoo paikalla. Meillä painaa vähän nappi. Anna kenki. Thank you.
Tule ulos! Joo, niin. Tule. Lähti vaan kenki. Vaan kenki lähti. Ja mun vaan taksuli. Eihän se mitään. En näköjään osannut syöksyä. Kaksi jää sinne. Tää on mielenkiintoisen, että haluaisin sanoa karkkia jatketaan. No. Tää onnistuu. Eiku se totta kai se onnistuu. Jätski. Haluatko pistetä ihan käydä yhden? Vaipisää niinku tarjolla sulla. Joo, tervetuloa. Rillas. Joo, rillaskenttä. Makkarat esiin. Tavata ketut on karkista. Rillataan! Uhuhu! Tahan pisteet. Tää on ne käännös. Niin, mä unohdin, että nekin tekee ton käännös. Pasin sen perässä. On, mulla on pitkät pallo. Eikö ole? Ei. Ei. Tää on semmoista sulaamisen fiilistä vähän tässä pelissä. Voisin mä varastan sulla. Mä tarjoan toisen. Joo. Sä maksat mun vuokrasta. Joo, totta kai. Kato, ui, kuollut kyllä. Uhu. Meillä onnistui välillä. Joo, ei mitään. Ollaan ihan on the home stretch. Vapaana. Sun niskaan tuli hienosti. Se oli kyllä semmonen täydellinen ajoitus. Täältä kyllä pääsee. Näköjään meni itsekin perään sokeessa. Saattaa muuten olla, että on aika paljon vesipalloja, mutta kontin on käytössä välissä. Ei, ei sieltä hajota kaikkia kontteja. Saattaa olla. Totta. Tosi nopeasti tuli ulos! Tommonen, Kristus. Ai, liekki Kristus. Tää ei kovin monesti nähdä. Ei, se on vähän harvinaisempi. Pyysi on toisen viimeinen. Sieltä tulee vielä bossikenttä. Se on todella vaikea. Kannattaa katsoa. Joo, se bossi on. Se on yksi vaikeimmista. Niin kuin, tai no, yllättävää, yllättä, niin. Että bossi on vaikea. Mulla on siinä... ...hankali tehtävä. Ja se on. Harjoitut hyväksi, niin kyllä se meni. Näinkö sen mailasta päähän? Hän liian lähellä. Ja minäkin melkein. Minä otan nyt tuolta mailasta päähän. Tässä oli semmonen sulle justi, kun kuolit sitä pois tieltä. On, jes. Otan tammuun. Minulle sen! Harri haluaisi tulla käymään. Onko se?
Et tarpeeksi lähellä. Harri tuli käymään ekkaa kertaa vähän pelottaa. Harri, sä ajat hakkeet. Mitä nyt elikuttiin? Mä tekin silleen, että... Mä hoin. Hyvä, hyvä. Viivoit. Sillä kävi Harri, moikka. Hyvä, mä olin nyt se toinen kontti. Joo, piti näyttää ne harkkaus. Niin saadaan kontinua, saadaan slottia takaisin. Kaksi kontinuota. 20 lapsille. Karkki on. Ei. Tuomittu sitä mulle. Hienosti. Ei ole se yhtään tuuria. Ei. Manipuloitu snaippi salama sinne. Ubi-komppi. Oi, tuossa on mun. Katsotaan. Tää meni yli. Niin näkee meni. Tää tuu rikkomaan. Tuolta puolelle ikäinen tuosta, jos on päällä tuolta. Mä kiustan. Päällä toiselta, niin mä... Se noppatti kuitenkin. Oh, se noppatti oikein. Ehkä oikeesti vaikeinkin. On kyllä. Viimeistä viihe, viimeisiä viihe, viimeisiä viihe. Tästä on taas läpi. Tallia otetaan, mutta jos otetaan tuo kristalli, me mennään mille, mille, myöhemmille kentille. Sitten me ei haluta. Nyt mulla ei niin prosenttia pelua. Ui, katso tuohon niitä. Jaa, se ei hyppää siihen. Se on tulee. Tehdään kiva. Ui! No niin, panka. Siellä oli hyvä Harri. Harri tuottamassa. Harri kyllä otti nyt tästä muuta. Olen tänne tuolta aliottattua. Otan siitä vähän kuoleman, mutta ei saa, että nyt mennään. Ossi, no niin, nyt lähtee. Onko ulos sorminapiin? Kohta tulee aika. Kotti kusi homma. Sä kuulit ekaan. Otetaan tästä. Tää on. Lotti tuli vähän sieltä. Mä tulin liikaa Tuplei syliin. On. Jep. Tai ehkä kato. Noniin. Vaikeen bossi. Kiitti pelistä. Ja mä otan pistet, kun slotti lähti. Aika. Ai se loppuja. Ei päästä sub 40. Ai. Kiitos. Kiitti pelistä. Joo, kiitti katsojille ja kaikille. Juu, kiitos. Kiitos. Joo, kiitoksia. Kiitoksia slotille ja Megatronille. Bubble Bobblesta. Tota, pistetäänkö vielä pelaajamikkiä päälle, niin Visa saa kerro kommentit. Joo. Miten meni noin niin kuin omasta mielestä? 41-33. No, siinä on minuutti ylimääräisesti silleen subien parhaaseen. No, siinä oli vain pari kontinuoita tuli otettua ja vähän pari kenttää. Mutta pari kenttää taas tuli niin kuin yllättävän hyvin, meni vauhdilla. Ja aika semmoinen tasainen suoritus. Aina parantettu. Aina on parantettu. Joo. Katsotaan striimillä pelaa. Niin, se on totta. Hyvinhän se meni jo tuossa peliaikana, niin saatiin toimimaan kans tuo lahjoituspalkki tonne striimiin